Moikka, pitkästä aikaa. Vitsi, mä hoksasin tuossa yhtäkkiä, että ei, hitsi viekö. Mun edellisestä YouTube-videosta taitaa olla jo 2, ellei jopa 3 viikkoa. Ja mä ajattelin, että koitetaan tänään korjata tilanne. Mä oon menossa tänään iltavuoroon, niin mä ajattelin, että katsotaan, jos mä kerkeisin teille pienen tämmösen update-videon, että mitä meille kuuluu. Kuvat. Mutta mä en muista, että onko mä teille nyt näyttänyt tätä meidän ylimääräistä makkaria, joka toimittaa milloin mitäkin virkaa. Ja nyt tällä hetkellä tää toimittaa tällaista kissan huoneen kautta Janitan työhuoneen virkaa. Mä ostin tähän... Ai niin joo! Onkohan mä muuten täällä... Onkohan mä edes täällä vlogin puolella esitellyt meidän uusinta perheenjäsentä. Missä Alma? Tuolla. Alma! Alma tuolla. Missä? Tuossa. Jaaha, täällä. Alma! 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 Täällä! Hei! Hei! Täällä on meidän Alma. Joo. Ai että niin. Mä tykkään, kun mua rapsutella. Niin mä tykkään. Eli tässä on Alma. Alma on muuttanut meille reilu viikko sitten. Hetkinen. No maanantaina tulee 2 viikkoa, kun Alma on asunut meillä. Niin. Tuukko sä sanoo heippa mun videoitten katselijoille? Siellä. Alma on oikein energinen kultaisen noutajan pentu. Joo. Niin tosiaan. Oho. Koska tämä rasavilli on muuttanut meille, niin meidän sulo sai sitten tämmösen... Siellähän se sulo onkin. Sulo, sano hei. Sulo on saanut tämmösen oman huoneen ja mä ostin tähän tämmösen koiraportin, koska sulolla on aina ruuat esillä tuolla, jottei tämä neiti menisi syömään tämän kissan ruokia, niin ostin tämmösen koiraportin, jossa on tämmönen kissan mentävä luukku. Mutta tällä hetkellähän tämä neiti mahtuu tästä luukusta menee, että siitä ei tällä hetkellä vielä ole mitään hyötyä, mutta ehkä siitä jossain vaiheessa sitten on hyötyä. Mutta joo, tässä onpi Alma. Niin, tämä huone nyt on siis virallisesti niin kuin sulon ja minun työhuone. Siis sulon ruokailu ja WC-huone kautta nukkumishuone, tuolla on sen pesä ja tuossa on sen kiipeilytteline ja mun työhuone. Joo. Niin, Alma vahtaa siinä, että pääsisikö. Ei, sieltähän se, ei, sinä mene sinne. Ei, sinä mene sinne, ei. Niin, siellä se sulo vaan kuule on siellä. Ja sinä oot täällä. Niin. No niin, kuvauspaikka on muutettu. Mä aloin kuvaan tuolla niin sanotusti omassa huoneessani, mutta eihän tää neiti antanut mulle kuvausrauhaa. Katsotaan nyt, jos se rauhoittuisi tuohon mun syliin, niin mä saisin jutella hetken aikaa teille. Niin, pääsiäinen tuli ja meni. Me käytiin pääsiäistä edeltävänä viikonloppuna Vuokatissa meidän ystävien kanssa. Käytiin tyttöjen kanssa superparkissa ja käytiin laskettelemassa. Ja molemmat lapset lasketteli niin hienosti. Nellakin kävi ensimmäistä kertaa rinteessä ja melkeinpä syöksyllä sieltä loppuajasta sitten tultiinkin jo alas. Tosi hienosti meni. Ai,
Hui! Ensimmäistä kertaa täällä ihan ylhäällä Kiiankaan. Uskalletaanko laskea täältä alas? Ei ainakaan. No ei ainakaan tosta. Hienot on maisemat. Saa nähdä miten meidän käy, uskalletaanko laskea alas täältä ollenkaan. Jaha, nyt on sitten koko väki täällä koolla, kun blokataan. Sulokin tuli. Sulo. Niin, sinäkin tulit. Joo, koko väki koolla, kun blokataan. Niin. Syli alkaa olen, sulo on kyllä aika täynnä. Mihinkä väliin meinasit mennä? Hä? Mut valitettavasti sit sen reissun jälkeen niin meillä molemmat tytöt alkoi sairastelemaan, tai ensin alkoi vanhempi ja sit vähän ajan päästä nuorempi. Joten tää aika on mennyt tässä puolikuntoisten lasten kanssa sitten, joten siitä syystä ei varmaan videotakaan tullut. Ja toki sitten ennen, tai silloin pääsiäisviikolla maanantaina, niin Alma muutti meille, niin siinäkin on sitten ollut meillä kaikilla ihmeteltävää ja opittavaa taas, kun on yksi perheenjäsen lisää. Mutta kaikki on mennyt tosi hyvin Almankaa. Alma nukkuu yöt hyvin ja sitten Alma on ruvennut syömäänkin hyvin. Ja sitten käydään lenkillä ja sulonkikkaa meillä menee kivasti. Ei pahemmin riihelle. Ei. Niin. Vai mitä sulla? Sulla. Niin. Riitelettekö te Almankaa? Ei me riitellä, kun me ollaan kavereita Almankaa. Me ollaan kavereita, joo, ollaan. Ja on kyllä niin kätevää, kun meillä lähtee tuosta meidän tuolta ikkunoista näkyykin tuo metsä, niin suoraan tuosta talon takaa lähtee polku tuonne metsään ja siellä onkin sitten tosi upeat lenkkimaastot. Ja kun Alma vähän tuosta kasvaa, niin päästään oikein kunnolla lenkkeille ja vielä noin pienen pennunkaan, niin ei mitään oikein kovia lenkkejä saa mennä tekemään, että vähän tuommoista ulkoilua ja leikkimistä tuolla pihalla, mutta jahka vähän kasvaa, niin Almasta tulee oikein hyvä lenkkikaveri. Niin hei, maanantaina mä osallistun tommoselle juoksutekniikka-kurssille. Olisiko se kurssi? Se on kurssi. Pongasin Facebookista toissapäivänä ilmoituksen, missä oli tästä kurssista tietoa ja mä ajattelin, että vitsi, toihan olisi mulle niinku todella hyvä. Koska mä oon ihan sata varma, että tässä mun juoksutekniikassa on edelleen paljon parannettavaa. Ei ole mikään ihme, koska vasta on juoksun aloittanut, niin ihan hyvä lähteä hioon ennen Kokkola City Runia ja tätä puolimaratonia, niin vähän tätä juoksutekniikkaa. Sitten loppuun voisin kertoa vaikka vähän treeneistä, vaikka tää nyt ei ole mun puolimaramaanantai-video, mutta mä veikkaan, että ensi maanantaiksi en välttämättä kerkeä puolimaraa tehdä. Koska koko viikonloppu menee töissä ja mä en oo hirveesti kuvaillut mitään matskua puolimaralle, joten tässä lyhyesti tän hetken treeneistä ja miten on mennyt. Paranen laitin kamera, paro. Mä oon tosi tyytyväinen siihen, että kuinka säännöllisesti mä oon jaksanut treenata. Enimmäkseen mun treenit on tällä hetkellä koostuu lenkeistä, erilaisista lenkeistä. Ja mä oon kiitettävästi käynyt lenkillä.
Pikkasen mua ehkä huolettaa se, että onkohan ihan puolimaraton kunnossa toukokuun 18. päivä, mutta sen näkee sitten. Ja hyvillä mieli eteenpäin ja intoa riittää todella paljon, mutta se, että onko ihan puolimaraton kunnossa, niin se on asia erikseen, mutta aivan sama. Sitten vaikka kävellään se loppu, jos ei muuta. Eiks niin, Nella? Joo. Neltsukka. Sulla on kuule ihan ruskea suupieli. Mutta tässä oli tämmönen lyhkäinen update-video, mitä meille kuuluu. Lasten... Jaha. Sulo tuli siihen. Käkähti rasta siellä. Sulo tuli siihen kameraan. Vedän niin kuin kamera heiluu. Mutta siis... Tässä oli tämmönen lyhkäinen update-video siitä, että mitä meille kuuluu. Sanotaanko kaikki, että heippa! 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 Kiitos, kun katsoit tämän todella sekalaisen ja epämääräisen videon, mutta jatketaan sitten taas seuraavalla videolla. Moikka!